Я пробился словом, это для моих парней, я пью за вас Димоном. Это моя порода, Питбул Germany. Наши треки бомбы в этих бум взорваны. Всем нашим... Jätin sitten mainitsematta Jannelle, että kyseessä ei ole aivan tavallinen ryssämosse, niin kuin saadatte kohta havaita. Kun päällisin puolin tutustuu tämän Mosse-rekisteriotteeseen, niin se näyttää kovin tavanomaiselta. 9. päivä huhtikuuta 1980 käyttöön otettu Moskvit Selity 1500S. Sitten kun tämän pahvin lyö auki, jonkun mielestä Raamattuun viittaaminen autojen yhteydessä on tökerää, eli anteeksi nyt vaan kauheasti. Mutta tässä autossa on Jeriko suorakytkentävaihteisto. Tämä takaulos tuleva hoona ei voi olla mikään muu kuin tuomiopäivän pasuuna. Ja kun sinne kurkistaa, niin voi kuvitella syntisten vikisevän jossain tuolla ahtimien kourissa. Paikkoja ei ole kaikille, mutta sen sijaan kyllä näillä heebeleillä pitäisi saada jonkinlainen Stairway to Heaven aikaiseksi. Uskokaa tai älkää, Mossen lohko on alkuperäinen. Ja johtuen matalasta viritysasteesta, ahtopaineet on nostettu todella korkealle, jopa yli 4 kiloon. Huhujen mukaan idän kostaja kehittää yli 600 hevosvoimaa ja saavuttaa nykyisellä perävälityksellä 260 kilometrin tuntinopeuden. Varttimaili menee rikki alle 10 sekunnissa. Tämä mies, Ville Oksanen, osti Mossen alkujaan varaosiksi, mutta mustiolainen itseoppinut autoharrastaja päätti rakentaa laitteen tyystin uusiksi. Lopputulosta voi kuvata vain yhdellä sanalla: painajaismainen. Moottorijäähdytys päällä, öljynlauhdutin päällä, nelilovinen suorakytkentä Jeriko-laatikko, kaasu pohjassa, ahtopaineet nostaa liikkeelle, sen jälkeen uutta matua koukkuun. Koitetaan. Aivan sairasta. Aivan absoluuttisen sairas aparaatti. Eihän tällaista olekaan. Varmaan terrorismi on ihminen, ei tosi yhtä autoa tuommoisen. Mallia parantaa 1.8.97. Москвич 412, братцы, на дороге, дай мне угнаться, за рулем без бабай, быстрее садись и пристегнись, когда будем разгоняться. Москвич 412, братцы, на дороге, дай мне угнаться, за рулем без бабай, быстрее садись, покрепче пристегнись, чтоб не обосраться. Я продолжаю для вас о машине рассказ, о той, что не Форд, не Митсубиси, не КамАЗ, а